sopina tuohon, jonka otin tuolta. Thank you.
mettä. Väki. Paskassa tuolla. No sonta semmoista inhottavaa aina. Maailman inhottavin. Koko maapallon inhottavin paskassa. Minä olen siellä perkele. En minä. En anna periin. Liikassa tuolla paskassa sitten. Joka kohta on paska vallas. Nyt minä en kyllä, ei. Nyt minä en.
tarttuu, annapa se pitää sinua tuolla tavalla, ei mitään, mitä et saa, mutta pojat laiten. Matuttu, ei käy karvaa. Yeah.
huilakasti lähes sen. Thank you.
vaikka nämä puut. Ja tuosta ottaa muutama kuitupuu vielä tuossa väliin. Muutama tätä perältä on nyt. Sitä tuli tukki, ei ole sopina tuohon asetteen kuoon.